No niin, no tämä seuraava bändihän tota, niin ei todellakaan kyllä varmaan black metallin tota, osalta, tai siis sanotteko, että black metallin osalta ei kaipaisi tuota, niin, tota, minkäänlaista esittelyä, mutta siis taas toisaalta toiset ei edes tiedä koko bändiä. Minä nyt satuin tämän kaverilta, se oli varmaan jotain 98, 97 sitä luo. Kyllä se 98, 99 minä sain kaverilta kasetin, C-kasettina, Lunar Poetryn, kopioidut kannet, mutta ihan aito C-kasetti Lunar Poetry. Ja bändihän oli Nocturnal Mortum. Ensimmäinen kosketus oli silloin kaveri teki tape-trade-ia teki ja sitten se möi niitä. Ja minä ostin sitten siltä. Se taisi olla markkaa aikaa silloin. Ei sen hirveästi maksanut. Silloin tuli tilattua kaikki kasettia vaikka mistä. Mulla oli yksi kaveri, joka piti pientä levylafkaa. Niin tota, siltä nyt jotain semmosia muistan saaneeni. Niin muistaakseni Abul Set oli ainakin yksi, miltä minä sain semmosen CDR-demo. Demo on CDR. Sitten sain tämän Nocturnal Mortum. Niin Nocturnal Mortum on todellakin ukrainalainen black metal -yhtye, joka on toiminut vuodesta 1995, jolla julkaistiin myös ensimmäinen demo Twilight Wall. Ensimmäinen albumi oli God Horns 97, jonka julkaisi muuten Nuclear Blast, jonka muuten meikäläinen allekirjoittanut omisti. Omistin tämän Goat Hornsin. Ehkä tästä se lähtikin se lassikkolevy. Möin siihen aikaan. Oli helvetisti tuota, innostunut tuosta black metallista jotenkin ihmeellisesti. Niin mulla oli siihen aikaan LP-levy ja oli Irvini, oli Frederikki, oli vaikka mitä. Oli Motörhead ja tämmöisiä. Niin tota, menin semmoisen kuin levyeskot. Levy Flafka ja tota, ne tuli niinku pikkukaupungissa ne tuli tiettynä aikana käymään niinku, tai niillä oli niinku löylevyjä ja tota, sitten tota, et kun vein niitä LP:tä niin ne antoi jonkun markan niistä, niin sitten tota, vein ja oli tietysti muutama raha itselläkin, mutta vein sitten tämän muutamia LP-levyjä, mitä nyt kyllä hävettää, että Iron Fist ja tämmöisiä, niin sit ostin tämän Nocturnal Mortumin Goat Hornsin. Ensimmäinen heidän pitkä soitto. Ja tota, ihastuin, tykästyin siis todella. Biisit Black Moon Overture, varsinkin tuo helvetin vaikea biisi. Se on aivan uskomattoman loistava. Siinä on semmoinen melodeellinen syntikkaosuus. Ja muutenkin se on huippuhyvä. Ja sitten Goat Hornsin itessään, Unholy Orantia ja Wele Scrolls ja Eternal Circle ja We Rives Wall the Seas. Nocturnal Mortum. Kannattaa kuunnella Goat Hornsin, jos haluaa tutustua. Mutta nyt ei ole niinku... Sitten mennään tota... Eteenpäin, niin sitten kun mulla on esimerkiksi Voice of Steel, mulla on itsellä ollut kanssa ja mulla on tällä hetkellä, se on D-paitanakin. Ja tota, että minkä tyylistä Nocturnal Mortum sitten on, niin tota, niin, no Nocturnal Mortum on hyvin paljon Dimmu Borginin Entronen Darknessin tapaista black metallia, eli melodellista black metallia. Ja tota, itse asiassa... Sehän lukee täällä Nocturnal Mortumin täällä Metallic Archive-sivulla, että genre on symphonic black folk metal, no niin siinä on nationalismia, okkultismia, antisemitismia ja bakaaneja ja tämmöisiä juttuja. Mutta niin nyt onkin tämä uusi levy, joka on tota, minä en ruppe tätä millään tavalla kellekään suomentamaan, koska tämä on Venäjää. Voin minä yrittää tuota, tuosta, jos tämä nyt, tämä on ihan täysin, koska tämä on ukrainalainen bändi, niin tämä on täysin venäjäksi, mutta jos niin kuin sanottanut ykkösbiisi
on instrumentaali, kuulostaa ihan tavallista, siis aivan tunnistaa tämän Nocturnal Mortum, että niillä on semmoinen oma meloninen syno black metalli, että niistä, että niillä tunnistaa, niillä on se tietty musiikin soittotaito, niin tästä niin kuin Nocturnal Mortumia voisi sanoa, niin kuin, että esimerkiksi Dark Funeralilla on niin omalaatuinen black metallin soittotaito, että sen tunnistaa sitä musiikista. Nocturnal Mortum, no kakkosbiisi on myös, siis nämä on täysin venäläisiä, minä en ruppe todellakaan näitä suomentamaan. Mutta siis kakkosbiisi, kolmosbiisi, nelosbiisi, vitosbiisi ja no seiskabiisi voisi sanoa, että on tässä ihan niin tota, niin sanotusti niin ihan hyvän kuulosta, mutta niin kuin melodellista symphony black metalliksi tätä niin kuin tänä vuonna, mitä nyt on kuunnellut, niin joo, Nocturnal Mortumhan on symfoninen black folk metal orkesteri ollut aina, mutta niin kuin tästä uudesta levystä, että tälle pitäisi antaa joku arvostelu, no koska minä en, lyrikallisesti minä en pysty tälle nyt antamaan oikeastaan minkäänlaista sanaa, nimittäin minä en ymmärrä Helkäsen pelästäkään, mistä ne laulaa, mutta siis tota, musiikillisesti ja soittotaidollisesti ja siitä, että miten hyvä tunnelma tässä levyllä oli, niin kuin yleensäkin, niin koska tämä on Nocturnal Mortum ja itse asiassa olen aina digannut näiden musiikista, niin tota, oho, tulipas hikiä ihan tässä, ihan tässä istussa, en tiedä, mistä liian johtunne, no, tämmöistä se on välillä arvostelijallekin tullut tämmöisiä ihmeellisiä vanhojen ihmisten kuumat aallot, kun ei pyyhkäsi. Niin, no, tota, niin no, joka tapauksessa niin tota, annetta nyt, koska Nocturnal Mortum ja erittäin hyviä biisiä, melkein koko historian, black metal historia ovat tehneet, niin kyllä 3/5. Että vaikka ette ymmärrä siitä, mutta kukapa olisi ymmärtänyt edellistäkään levyä, joka tuli 2017 täyspitkä ja tota, sekin oli täysin venäläinen. Niin tota, sekin oli hyvin omalaatuista ja se on melkeinpä samanlaista, ne on melkein kaikki, että Consorcin jälkeen siinä on tullut semmoista pientä juttua, mutta niin kuin keskinkertaisesti, jos ajatellaan, miten paljon he ovat tehneet levyjä, kun he ovat aloittaneet sen ensimmäisen demo 95, niin tota, silleen vuohen saa, kun se niin kuin on se Cold Horse, oli se ensimmäinen pitkä soitto, mutta siis silleen niin tyyli on pysynyt aika paljon samana. Mutta siis jos tykkäätte tai olette tykännyt ennenkin, niin jollain tavalla tästä uudesta levystä täytyy sanoa, että jossain oli, että olisin niin kuin jollain tavalla jatko-osa Lunar Poetryn, mutta näistäpä kun ei tiedä, kun ei ole tätä venäjän kielen taitoa, niin kuin, ei siis yhtä, niin nyt täytyy vaan tälleen olla, mutta koska black metalli, miksikä tätä symfoniksi sanoo, sinfoninen black metalli, niin tota, toimii aina, ja Nocturnal Mortumilla on aina joku biisi, mikä kuulostaa hyvältä, ja on nämäkin 9 biisiä, niin ei näistä yksikään ole niin kuin semmoinen ihan huono, mutta siis tosin venäjäksi laulettuja, mutta siis nyt vaan täytyy sanoa, että 3/5 siitä huolimatta Nocturnal Mortumin täyspitkä uusi, että samalla vanhalla linjalla jatkaavat, ja tykkään todella, että tälleen, jos ymmärtäisi paremmin niin kuin lyrikallisesti, tai kyllähän se lyriikin saisi ymmärtää, kun johonkin vetäisi, tota, olisi pitänyt niin kuin vetästä niin kuin vaihan venäjästä englanniksi, ja sit olisi kuunnellut, niin olisiko sitten tullut jonkunlainen erilainen niin kuin pistemäärä, tai sitten miten olisi ymmärtänyt, olisiko päässyt sinuksi paremmin, mutta toimii tälleen, kun kuunnellut, niin tuttua vanhaa Nocturnal Mortumia, niin ei mikään huippuhyvä, mutta ei huonokaan. 3/5. Siinäpä se on. Venäläiseksi kyllä minä sanon. Niin todellakin Ukraina. Nyt puhutaan Ukrainasta, ei Venäjältä. Että tämäkin täytyy nyt sanoa, että ei vahingossa väärän
venäläiseksi sillä lailla, että tätä joku saattaisi suuttua vaikka. Joo.